Tervetuloa Kirkkonummelle. Kirkkonummi on nopeasti kehittyvä kunta pääkaupungin kupeessa. Alueen vaiheen rikas historia ja monipuolinen luonto tarjoavat kulkijalle paljon löydettävää. Westnylenska kulttuursamfundet on laatinut opastuksen EU-projektina. Kirkkonummi ennen ja nyt. Kirkkonummella kalliomaalaukset ja muut esihistorialliset löydöt kertovat lähes 10 000 vuotta jatkuneesta asutushistoriasta. Rannan siirtymisen takia kivikautiset löytöalueet ovat kunnan keski- ja pohjoisosissa, pronssikautisia ja rautakautisia hautaröykkiöitä on nykyisen rannikon läheisyydessä. Keskiaikaisen kuninkaantien reittiä voi edelleen seurata pitäjän halki ja siihen liittyy Porkkalan kautta mereltä tuleva Porkkalan tien postireitti. Kirkkonummen nimi mainittiin ensimmäisen kerran asiakirjoissa vuonna 1330 ja pitäjä on nimensä veroinen. Kirkkonumella on viisi kirkkoa. Arkkienkeli Mikaelille pyhitetty harmaakivikirkko keskellä kuntaa on keskiaikainen 1400-luvulta. Haapajärven puukirkon rakensivat pohjoiskirkkonummen asukkaat 1820-luvulla. Upiniemen varuskunta sai modernin merikappelin 1960-luvulla – ja Masalan kirkko on tämän vuosituhannen ensimmäinen uusi suomalainen kirkko. Kirkkonummen Jorvaksessa sijaitseva kultaisella sipulikupolilla koristettu Pokrovan luostariyhteisön ortodoksinen kirkko on tehty entisestä tallista. Se vihittiin käyttöön 2001. Vanhan maanviljelyspitäjän elämä sai lisäväriä 1800- ja 1900-lukujen taitteessa, kun höyrylaivaliikenne toi pääkaupungista taiteilijoita ja muita huvilavieraita, Saaristoon ja lähelle rannikkoa syntyi huvilakulttuuri, jonka muistona on edelleen useita kansallisromanttisen arkkitehtuurin helmiä. Viitreskin taiteilijakodin suunnittelevat itselleen arkkitehdit Herman Gesellius, Armas Lindgren ja Eliel Saarinen. Nykyään se toimii museona. Samojen arkkitehtien suunnittelema Villa Viittorp toimii juhlatiloina ja Maiviikin Jugendlinna on kokous- ja kongressihotelli. Kirkkonummella asuneista merkkihenkilöistä mainittavia ovat myös säveltäjä Robert Kajanus ja arkkitehti Lars Song, joiden suuret hirsihuvelat ovat tuhoutuneet. Kirjailija Juhani Ahon kesänvietosta Kirkkonummen saaristossa ovat muistona vain hänen kirjoittamansa kalastustarinat. Porkkalan parenteesi, suljettu aika Neuvostoliiton sotilastukikohtana 1944 56 muutti aluetta peruuttamattomasti. Suuri osa vuokra-alueen vanhasta rakennuskannasta tuhoutui ja perinteisen kulttuurin juuret leikkautuivat poikki. Jälleen rakennus toi kirkkonummelle uusia teollisia elinkeinoja ja uutta suomenkielistä väestöä. Suomen sokeri ja Nokian kaapelitehdas siirtyivät Helsingistä kirkkonummelle ja puolustusvoimat teki Upinniemestä varuskunta-alueen, joka edelleen palvelee Suomenlahden meripuolustusta. Tänään kirkkonummi on kaksikielinen kunta, jossa on yli 36 000 asukasta. Ragvalsin museoalue Ragvalsin museoalue sijaitsee vanhan kuninkaantien reitin varrella vain puolitoista kilometriä kirkkonummen keskustasta. Överbyntien varressa navetan edustalla on opastaulu, josta näkyy museoalueen rakennusten sijainti. Pysäköintialue on navetan takana entisen sikolätin paikalla. Alueen maisemaan ja kasvillisuuteen voi omatoimisesti tutustua koska tahansa ja eväitä voi nauttia vaikka luhtiaitan rappusilla. Museo on avoinna kesälauantaisin, mutta opastuksia pienillekin ryhmille järjestetään muina aikoina sopimuksen mukaan. Ragvalsin talonpoikaistilan historia ulottuu 1500-luvulle. Viimeinen yksityinen omistaja oli säästäväinen vanha poika, Siksi sekä esineistö, rakennuskanta että tilan ympäristö ovat säästyneet modernisoivilta mullistuksilta. Tien pohjoispuolella oli riihi jo 1760-luvulla. Nykyisin riihen edustalla on ketokasvillisuutta ja maisemassa voi nähdä eri aikakausien liikenneväyliä. Vanha vesireitti, myllykylän joki, kiemurtelee pellon halki ja keskiaikaisen kuninkaantien linja kulkee tukevalla maalla riihen alapuolella. 1903 valmistui pellon halki kulkeva helsinki karjaarata Uusi hangontie peltoaukean etelälaidalla avattiin liikenteelle 1960-luvulla. Lohkokivistä muurattu viljamakasiini ja maakellari on rakennettu todennäköisesti 1700-luvun lopulla. Nykyinen päärakennus on 1800-luvun alusta ja renkitupa sen vieressä on vuodelta 1900. Puinen navetta ja sauna on myös rakennettu 1900-luvun alkupuolella ja puimala ja vaunuvaja on tehty porkkalan palautuksen jälkeen 1950-luvulla. Ragwalds kuului Neuvostoliiton sotilastukikohdan alueeseen 1944-56. Seta Eliaksen entisessä mökissä Eliasvillanissa on porkkalan vuokrakauden näyttely. Rakennuksen pihalla on vanhojen omenapuiden katveessa toisen maailmansodan aikaisen sukellusveneverkon kookas poiju. Porkkalan vuokrakauden näyttelyssä voi tutustua alueen evakuointiin 1944, elämää vuokrakauden aikana ja tunnelmiin alueen palautuksen yhteydessä 1956. Ragvalsin alueella pyritään suosimaan vanhoja kulttuurin seuralaskasveja, arkeofyyttejä ja maatiaiskantoja. Opetuskasvitarhassa on yli 50 kasvilajia, joista osa on pelastettu kirkkonummen vanhoista puutarhoista. Komea isohirvenjuuri ja lakritsimmakuinen saksan kirveli viihtyvät hyvin, samoin koiruoho, aaprotti ja ruuta. Älä poimi tai maistele kasveja, osa niistä on myrkyllisiä. Museoalueen monipuolinen kasvillisuus auttaa myös eläimistöä viihtymään. Kesällä voi ihalla perhosten väriloistoa ja talvella tiklit ja muut pikkulinnut nauttivat korkeiden kasvien kuivista siemenkodista. Siksi takiaisetkin saavat kasvaa pientareella. Porkkalanniemi, historiaa ja ulkoilualueita. Porkkalanniemelle pääsee Hangon tieltä Tolsasta historiallista Porkkalan pitkin. Pietari Brahe mainitsee Porkkalantien vuonna 1640 mutta itse tie on sitäkin vanhempi. 1630 Porkkalaan perustettiin postitoimisto ja 1654 avattiin tulliasema. Porkkalassa pääsee meren äärelle ilman venettä. Porkkalan saariston virkistysalueella on pysäköintialueita ja satamapaikkoja, opasteita sekä tulentekopaikkoja, joita päiväretkeilijät voivat vapaasti käyttää. Porkkalan kallioiset rannat houkuttelevat erityisesti virkistyskalastajia. Porkkalan merikylässä on kesäisin kahvioja ja myymälä sekä vieras venesatama. Porkkalan nimi Purkkal mainitaan jo ennen kirkkonummea keskiaikaisessa Valdemar Seirin purjehdusreitissä. Nimen taustalla saattaa olla suomen kielen sana porkka. Porkkalassa Suomenlahti on kapeimmillaan ja siitä purjehdittiin yli Viron puolelle. Vuonna 1583 Porkkalassa ja sen lähikylissä oli 35 luotsitilaa, joiden haltijat olivat velvollisia luotsaamaan laivoja Suomenlahden yli. Siitä hyvästä luotsitilat vapautettiin osasta veroja. Luotsitilan haltija ei välttämättä hoitanut itse luotsin tehtäviä, vaan saattoi palkata siihen jonkun muun. Palveluksessa olevat luotsit saivat korvaukseksi pienen luotsitorpan ja peltotilkun viljeltäväkseen. Porkkalan edustalla Rönnsäärin saarella on Suomen vanhin säilynyt majakkarakennus vuodelta 1800. Sen valo sammutettiin 1920-luvulla, mutta majakkarakennus näkyy edelleen mantereelle saakka. Porkkalan uusi majakka ulkona Kalboodan luodolla ohjaa merenkulkijoita tänäänkin. Sitä ympäröi hylkeiden suojelualue. Sijainti Suomenlahden kapeimmalla kohdalla on tehnyt Porkkalasta myös strategisesti tärkeän. Saaristossa on käyty taisteluita ja saarissa on runsaasti eri-ikäisiä puolustuslaitteita, muun muassa tulliasemien ja tykkipattereiden raunioita. Monenikäisiä hylkyjä makaa pohjassa haaksirikkojen jäljiltä. Porkkalan saaristoluonto on kiinnostava ja monipuolinen. Stora Tresköön saari julistettiin kansallispuistoksi vuonna 1938. Porkkalan vuokrakauden jälkeen kansallispuisto lakkautettiin mutta eri puolille Porkkalaniemen rannoille ja saariin perustettiin julkisia ulkoilu- ja virkistysalueita. Arktisten muuttolintojen valtatie kulkee Porkkalan ylitse. Lintujen tarkkailuun niemen korkeat kalliot sopivat hyvin ja lähteellän ulkoilualueella on lintutorni, josta aukeaa näkymä sekä merelle että sisämaahan päin. Vetokannaksen ulkoilualueen opaskarttaan on merkitty alueen esihistoriallisten hautareykkiöiden ryhmä. Alueella on paljon kävijöitä. Muista sinäkin kulkiessasi varjella kasvillisuutta ja kunnioittaa linnuston pesimärauhaa. Porkkalan vuokrakausi Porkkalan niemen kärki on jo historiallisella ajalla ollut merenkulun solmukohta Suomenlahdella. Myös maanpuolustuksen kannalta Suomenlahden kapeen kohta on ollut kiinnostava. Strategisesti keskeisellä paikalla sijainnut Niemenkärki antoi sittemmin nimensä venäläiselle laivastotukikohdalle, jota alettiin rakentaa jo Venäjän vallan aikana Pietarin suojaksi. Moskovassa 19. syyskuuta 1944 allekirjoitetun aserauhasopimuksen mukaisesti Porkkala vuokrattiin Neuvostoliitolle 50 vuodeksi. Vuokra-alueeseen kuului maata 384 kilometriä eli suurin osa kirkkonummen kunnasta, muun muassa Porkkalaniemi ja Upinniemi, Degerbyn kunta kokonaisuudessaan sekä osia Espoon, Siuntion ja Inkoon kunnista. Kun mukaan lasketaan myös merialueet, oli vuokraalueen pinta-ala kaikkiaan lähes 1004 kilometriä. Alueen 7300 asukkaalla oli kymmenen päivää aikaa lähteä evakkoon. Moni hakeutui lähikuntiin, tai sitten heille luovutettiin maata kauempaa mukaan otettiin se, mikä ehdittiin pakata. Taloustavaroita, eläimiä ja maanviljelykseen tarvittavat työvälineet sekä korjattu sato. Porkkalan alueen luovuttamisen myötä menetettiin vehmas ja tuottoisa maanviljelyalue, joka jo kauan oli ollut pääkaupunkiseudun elintarvikehuollon kannalta tärkeä. Etelärannikon liikenne vaikeutui, kun rantarata, tiet ja rannikkoväylä jäivät tukikohdan alueelle. Junaliikenne helpottui, kun vuonna 1947 saatiin lupa rantaradalla Helsingistä Turkuun vuokra-alueen halki. Turvallisuussyistä junan ikkunat kuitenkin peitettiin, mistä syystä alettiinkin puhua maailman pisimmästä tunnelista. Tukikohdan tarkoitus oli ensikädessä tehokkaasti ehkäistä pääsy silloiseen Leningradiin. Neuvostoliitollahan oli myös Suomelahden etelärannikko hallussaan. Toiseksi se oli tehokas poliittinen painostuskeino. Sotilastukikohdasta tykkituli olisi ylettynyt Suomen pääkaupunkiin Helsinkiin saakka. Eräänä syyspäivänä 1955 levisi sana, että Neuvostoliitto luopuu Porkkalan niemenkärjen laivastotukikohdastaan. Tuhannen kilometrin suuruinen Neuvostoliiton vuokra-alue palautettiin Suomelle. Kansainvälinen lehdistö oli lukuisana paikalla, kun suomalaiset joukot marssivat alueelle 26. päivänä tammikuuta 1956. Harva kotinsa jättänyt oli uskonut milloinkaan palaavansa kotiinsa. Neuvostoliiton varuskunnan kooksi on arvioitu runsaat 10 000 miestä, mutta siviiliväestö mukaan lukien alueen asukasluku on enimmillään voinut nousta kolminkertaiseksi. Alueella oli neljä rykmenttiä ja muita erikoisosastoja, runsaasti tykistöä, panssarivaunuja ja lentokenttä suihkukoneille. Porkkalassa asuneet ja käyneet ihmiset ovat Neuvostoliiton hajoamisen jälkeen kertoneet suhteellisen tavanomaisesta varuskuntaelämästä. Upseereiden perheelle oli osoitettu omat talot. Harrastusmahdollisuudet olivat vähäiset ja kotiikävä vaivasi varmaankin. Alueen asukkaat ovat jääneet enemmän tai vähemmän tuntemattomiksi. Harvoihin poikkeuksiin lukeutuu olympiakultamitalimies Vladimir Kuts, jonka juoksuura oli saanut alkunsa Porkkalassa ja joka oli voittanut joukko-osaston mestaruuskisat Kirkkonummen urheiluareenalla. Hän on myöhemmin kertonut, että monet alueen sotilaat uskoivat olleensa sijoitetut Viron lähistölle, eikä hän itsekään tiennyt juosseensa suomalaisella maaperällä. Vuokra-alueen kirkot oli otettu maalliseen käyttöön ja hautausmaat vandalisoitu. Melkein puolet asuintaloista ja suuri osa muista rakennuksista oli tuhottu tai kuljetettu Neuvostoliittoon, jossa sodan vuoksi vallitsi suuri puute rakennusmateriaalista. 11 vuodessa Porkkalan vuokra-alueen pellot olivat kasvaneet umpeen, metsiä oli hakattu paljaiksi ja maasto oli paikoitellen pommitettu hajalle. Oli rakennettu kasarmeja, bunkkereita, laitureita, teitä ynnä muuta jo ensimmäisenä kesänä aloitettiin jälleen rakennus. Vuonna 1960 suurin osa pelloista oli viljelyksessä, eikä kestänyt kauaa ennen kuin lähestulkoon kaikki jäljet vuokraajalta olivat hävinneet. Porkkalan entisen vuokraalueen alueen maasto kätkee sadoittain sotahistoriallisia jäänteitä. Vuokra-alueen raja kulki Espoonlahden halki ja edelleen sen pohjukasta Humaljärvelle, Meikon erämääalueen alueen halki Siuntioon ja sieltä edelleen Inkooseen ja Degerbyyhyn. Rajan merkkejä on edelleen nähtävissä Meikon alueen kallioilla. Vanhoja piikkilankoja löytyy rajalinjan eteläpuolelta ja Meiköjärven rantoja reunustavat rajan vartiointiin suunnatut bunkkerit. Ne on yleensä sijoitettu kallioiden tai kumpujen reunoille niin, että niitä ei erota luonnonmuodoista. Meikon ulkoilualueen pysäköintipaikka on kirkkonummella myllykylän tien päässä. Pysäköintialueelta lähtee polkuja länteen kohti järven rantoja. Järven itärantaa seuraten pääsee järven pohjoispäähän. Komeimmat bunkkerit sijaitsevat järven luoteiskolkassa. Matkaa kertyy polkuvalinnasta riippuen muutama kilometri. Luontoarvojensa takia Meikon erämää on suojelukohde. Retkeilijöitä ohjaavat polut ja valmiit tulentekopaikat.